Katja. No mulla on videolla. Oota, paikka auki. Odota. Joo, Katja. Oho! Ui. Ai vittu, ei oo hyviä tuu hauskitteet. Voi vittu. Voi vittu, ei. Kipeeks. Silmiäni uskoen, kun se teki sen täydellisen frontsai ollisen. Mierka. Paikka. Erika, etkö ottanut videota? Eikä. Lego. Sari. Nyt tuo koira tulee perässä. Ei sitä enää mutkasta. Eikö pitää ottaa nää päitsät muuta pois? En mä tiedä. Joo. Onko sun raippa muuten missä? En tiedä. Pietarointio. Sitä on ainakin 10 kertaa. Kato tuollakin pietarointio. Nous ylös. Ja missä? Tuolla. Eikö se ois kuollut? Makaa siellä kulolla. Varsa. Missä tää zoomaa? Tästä. Näin. Ui, mä kaadun kohta. Ai täältä alta pitää mennä. Eteen se poni! Karju ja raippaa! Eteen! Ihan sama mihin suuntaan! Näin taputaan! Heti kun meni suorintaan.